kahisee, kahisee lootassa, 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 kahisee, kahisee lootassa. Avaamattomia video-unboxauslaatikoita, jees. No niin, tervetuloa Videopukin videojoulukalenteriin. 15. päivä on käsillä joulukuuta 2023. Ja tässähän ollaan reilusti jo yli puolivälin tässä joulukalenterikoitoksesta. Ai saakeli, tämä on ollut kyllä lystiä Pukille Periskalle avata näitä filmejä, koska viimeksihän me näimme tämän elokuvan tulevan täältä lootasta. Eli se oli tämä Creed, ei ollutkaan, kun se oli tämä seksielokuva. Joo, kuuma kanava, mutta tätä en ole nähnyt, eikä sitä ole mitään sen kummempaa sanottavaa, joten eiköhän suoraan sitten mennä tähän 15 luukkuun ja periskele sitten, mitä täältä paljastuu. Tuntuisi siitä, koosta päätellen tuntuu, että täällä on kyseessä on VHS-elokuva, mutta minä en tiedä, mitä näissä sisällä on, joten suljetaan silmät ja toivotaan tähti taivaalta, tää kuu taivaalta, tää on hienoin elokuva ikinä. Minä en tätä vielä näe, mutta sinä näet sen jo. Onko tämä puhdasta kultaa vai pelkkää potaskaa? Minä en tiedä. Katsotaan. Aave kaupunki pörkölö! Ui, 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 ui. Nämä on näitä LM-median videoita ja mun mielestä mulla taitaa olla tämä elokuva kyllä oikein hyllyssäkin ollut pitkään aikaa. Mulla on tossa toi tämmönen ovellinen hylly, mikä on aina kiinni, ja sinne on jemmannut kaikki nämä sitten tämmöiset epäkiinnostavat filmit, ja Aavekaupunki nyt on varmaan yksi niistä. Joskin, tää saattaa olla jopa hyväkin elokuva. Tässä nimittäin näyttelee itse James Caan. Kyllä. Vai onks toi James? Kyllä, joo. Okei, luetaan takakansi sitten jo. James Caan, Stephanie Powers ja Sammy Davis Jr., kolme ehdotonta filmitähteä sekä filmin että musiikin maailmasta, näyttelevät pääosat tässä mahtavassa lännen jännityselokuvassa. Nuori reportti matkaa läpi Utahin aavikkoa tehdäkseen juttua vanhasta lännestä. Näkyviin tulee vanha tienviitta, jossa lukee Ghost Town, 5 mailia. Aavekaupunki ja sen mystiikka vetää häntä puoleensa ja hän päätyy kaupungin portin luo, jossa vanha intiaaninainen veloittaa häneltä maksun aavekaupunkiin tutustumisesta. Pettymyksessä hän löytää ainoastaan ikivanhoja jäännöksiä rakennuksista ja siinä kaikki. Palattuaan intianaisen luo, nainen vaatii vielä toisen $2 kertoakseen vertaansa vailla olevan tarinan lännestä, tarinan Black Nullarista ja miten kaupunki muuttuu yhdessä unohtumattomassa yössä aavekaupungiksi. Tarinan, joka on täynnä Little Moonia ja Judd McCroyn kostoon liittyviä seikkailuja. Tämä kertomuksen yllätykset seuraavat toisiaan ja takaavat, että katsoja on liimattu tuoliinsa siihen asti, kunnes filmi on lopullisesti on. Mä tykkään tästä lopullinen ratkaisu termistä. Kato tätä filmiä, kunnes se on lopullisesti ohi. Eli se ei ole vaan niin kuin, tiedätkö, vähän ohi, vaan niin kuin, aivan lopullisesti. Että sun ei tarvi enää ikinä katsoa tätä uudestaan, joo. Yes. Kesto 90 minuuttia, värifilmi, jännitys kautta lännen filmi, suomenkielinen tekstitys. Mä en kyllä tähän hätään osaa sanoa, että miltä vuodelta tää on, mutta niin kuin, tää on pakko olla jotain niin kuin... Voisiko tää olla jotain niin kuin 60-luvun loppua tai 70-luvun alkua, siis semmoset aikaa ennen kuin James Caan oli kummisedessä. Meinaan, mä vähän veikkaan, että tää, siis sen jälkeen kun James Caan teki kummisedä, niin sen jälkeen se oli vähän niinku semmoinen aalista näyttelijä, eikä varmaan ehkä tämmösiin halpiksiin mennyt. Mutta toisaalta taas, mä en oo nähnyt tätä, mä en tiedä, että niinku, onks tää vaikka kuinka hyvä, mutta tää on vaan tipahtanut tämmösen LM-median tapaisen halpislevittäjän laariin sitten, mutta niinku, vittu, tässä on se. Tässä on nyt kuitenkin aika lailla pähkinänkuoressa tämä aavekaupunki, mutta ei, täytyy sanoa, että ei näitä liikaa voi olla tämmöisiä niin kuin villilännen jännityselokuvia kyllä, että se on vähän semmoinen erikoinen genre kyllä sitten, että harvinaisempi genre kyllä, mutta tämä ei ole kyllä mikään harvinainen, että niin kuin varmasti hyvä jos tämä menisi eurolla huutonetissä kaupaksi, niin se olisi varmaan aika hyvä ja aika hämmästyttävää se. Mutta se tällä kertaa. Kiitoksia Jyrille sinne kotikatsomaan. Kiitoksia kaikki supersäkin jäsenet, mikä tässä nimet pyörii siinä. Ja kaikki sinne kotikatsomaan, jotka katsotte tätä. Ja kaikille muillekin jäsenille ja kaikille kanavan tilaajille. Huomenna katsotaan sitten, mikä on seuraavana vuodessa Videopukin joulu video
kalenterissa. Ohohohoho, nähdään.